Tervetuloa LV-Infon opetusvideoon, jossa käydään läpi, kuinka tuotteille lisätään etinarvoja Excelin avulla. Etinarvojen lisääminen tuotteille, joille on jo aiemmin lisätty etinluokat, aloitetaan menemällä tuotehallinnan tuotelistaukseen. Tuotelistauksessa voit rajata hakukenttien avulla haettavia tuotteita. Klikkaa sitten Hae tuotteet -painiketta. Valitse tuotteet, joille haluat lisätä etinarvot ja klikkaa vielä Excelin -painiketta. Nyt avautuu Valitse Excel-tiedoston tyyppiruutu. Valitse ensin etim ja klikkaa seuraavaksi Jatka -painiketta. Tämän jälkeen avautuu Haluatko viedä valitut tuotteet Exceliin -ruutu. Klikkaa Jatka -painiketta. Tulee ilmoitus, että Excel on lähetetty sähköpostiin. Klikkaa Jatka -painiketta. Avaa sähköpostiin tullut Excel. Nyt voit lisätä tuotteille etinarvoja Excel-pohjaan. Kun olet saanut täydennettyä kaikki tietämäsi etinarvot, muista tallentaa Excel. Nyt voit tuoda tallentamasi Excelin LV-infoon klikkaamalla tuo muutoskori Excelistä -painiketta. Avautuu muutoskorin tuominen Excel-muodossa ruutu. Valitse ensin etim ja klikkaa seuraavaksi Valitse ja tuo tiedosto -painiketta. Valitse nyt haluamasi tiedosto ja klikkaa Avaa -painiketta. Tuotteet siirtyvät muutoskoriin ja Excelillä lisäämäsi etinarvot ovat nyt lisätty tuotteille. Nyt voit lähettää korin käsittelyyn Lähetä kori -painikkeella. Voit halutessasi lisätä kommentin kommenttiruutuun ja tämän jälkeen klikkaa Tallenna -painiketta. Tässä oli pikainen opastus etinarvojen lisäämisestä Excelin avulla. Kiitos ajastasi. Jos tarvitsette lisäohjeita etinarvojen lisäämiseen Excelin avulla, olkaa yhteydessä meihin.